Se on oma paikka, Janne.
Vastakana vaan! Jes! Tuolla kohta kentällä syödä ihan mitä teet, niin tarkkana vaan. Se on ihan hirmuisesti paljon lahjoja on. Pois vaan! Nyt pääsee! Tänne vielä taistellaan jatkattomaan. Meillä on puolen tunnin välitys. Jesse, pois vaan! Vaan paino päälle. Jere, saa! Hyvä!
Keskelle ja...
Thank you.
kovasti, tarkkaa peliä. Tarkkaa peliä. Yes! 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 Y